Meni aika rymin alla. Tasku tykännyt. Jaha, jaha. Ymmärrän. Ai, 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 kun piti naamat näyttää. Haluaisit laittaa semmoisen kulhoon vielä yhden crackerin. Tekee paha. Mitä siellä etsitään? Se mauttu. Ai ai! Väärä ase. Sinne kestikin vähän aikaa oikeesti, kun pistit tänne. Ani. Näin. Kaukohan pallo. Toisin itse lukusta. Epätasa-arvoa. Mitä on?
Hannu! Mitä tää peikki? Kiitos, kiitos. Minä sitten jään sinne. No, anna mun nyt ladata. Tää on ladannut. Kamala paikka. Karma kiers. Paikalla larpa pohjassa. Stoikki. Ei ollut oikeastaan hirveästi sattunut. Meni siis ihan hukkaan toi. Satutetaan, niin onpahan sit jotain, no niin. Mitä hiilata. Siellä mininukia kaussi meni sinne. Sulle tällainen. Oho. Katsos, mitä sieltä löytyy. Otin kuljetuksen aika. Hain yhden. Tää on hyvä paikka. Tänne. Pakko kuolla. Täytyy olla tuonne nurkka. Mikä? Sinne loppuun. No, no. Ai, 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 ai. Tiedä, mut myy. Ai ai ai. Yritin taas yhteistyksen murhaa tulla kytällä. Epäonnistu. Nyt loppu. Thank you.
Ei olla opittu. Se on sulla tänne lopullinen laulu. Nyt se lähtisi. Vielä ihmisiä. Ai, mä en tovettanut, että tolla tavalla aletaan riahumaan. Match point. Vähän taas ajojahdin makua. Ei yhtään tollasta. Otan olo, et mun hattu hylly. Vallataa pian. Täällä nyt missään voisi olla armoa. Siellä! Niin. Toi oli vähän öveliä. Hiina! Voi.